Sinä turpa paska. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Raakeli tätä elämää! Auttakaa! Minä lennän poskin ja uin. Sanon sulle Perkele! Ystävälle Saatana! Perkele! sanon teille kaikille. Ja jos minua vituttaa, lähden Perkele! He ovat tehneet ton jo viituusti, majesteetti. En koskaan kyllästy kuuntelemaan. Eläköön kuningashuutoja. Nousua alamaisille muutaman sanan. Ehkä. Rakkaapa maiseni. Toivon, että elätte kaikki. Toivon, että uurastatte rauhan ja rakkauden hyväksi. Ja... Raakauta. Niin, mutta Mitä? Minä et voi olla kukaan muu kuin Alfred Jodocus Quack. Ja te olette yksi linnan herroista. Ja? Se on hyvä. On kuuma kunnan paras vaakkunokka. Ja siksi homman nimi on taas nokkapokka. Yeah, yeah. Akka nokkava on aina pokkana. Oh yeah! Taas on aikaseen. Pollanen näkee vaivaa. Joo, turvavyöt on kiinni. Eikö se muka riitä? Fucking right in the pussy. Minä lopetan ruuvat nyt! Tämä on sinun syytäsi, Aku! Mitä menet antamaan teille auton? Aktivoikaa! Especial! No niin. Jolla tavalla johtaa siihen, että saamme auton. Minä tunnen sen. Kauhea apina. Käy nyt, saatana! Pitäisi haastatella Rocky Raketti tulppaa, ja hän saapuu tähän ihan näillä hetkillä.